Joo. Ne ottaa se siihen hostake. Ottaa hieno kuva. Konnoiletteko te? Joo. Te vaat mun perään. No mäpä ajan, Pablo. Ryöstetään se vittu. Heitä Bugatti seuraa mua, tää joka ryösti Ristoja kerran. Kidnappas. Hei, missä se on? Se Ajata sisään ja mun perässä, mä ajan tiloille. Aja tilalle, mä aloitan. Mutta hiljaa tässä, että sä pystyt asettaa se sama. Eikö se saa saman tien asettaa? Just tuolta. No ihan just tossa. Tossa noin. Ei kiitos käydästä. Käykö tiiriska, niin me päästään sisään. Onko tämmönen olemassa edes? Onko täällä jossakin joku ovi? Ampuu sieltä kaukaa, perältä ampuu jo. Ihan tuolta perältä aitojen takaa, sieltä kun tullaan portista sisään, niin sieltä ihan perältä vastapäätä. Ne ampuu sieltä aitojen takaa, ne ootti meitä. Ketä mestais on? Mä jää autolle nopeasti siihen. Ampuu heti, rupes ampumaan mua. Aidan takaa nimenomaan, mä kerran... Mut ei tässä oo ketään. Ne oli siellä, sieltä ne ampuu. Mä afkasin vielä, kun mä laittaa sijaintia, ne ei saanut mua silti. Eihän kukaan kuollut vielä. Ei. Mä ammuttiin varmaan 10 kertaa. Muakin se ei osunut kertaakaan mua. Mä kierrän te selkään, mä katon onks tää. Etupuolelle varmaan. Tai sit ne on tossa Mä just kierrän täällä ulkona, koitan kattoo. Mulla ei mitään. Mekin tultiin. Ei vittu nyt käydä nopea hotelli, mä Täällä käyn joku tilaa niinku semmonen niillä. Ok. Mä käyn rynky. Mä en tiiä. Ei täällä oo kyllä mitään lukkoja missään. Ne hävis vaan tolleen. Mä kisin, että vuoren alasta jotain, että ne kiertää ainakin tosi kauas. Ettei tarvii ottaa Miten osas oottaa meitä? En todellakaan tiiä. Missä porukka on? Milloin ne tajuu vittu? Ei osaa selittää. Ei osaa oikein selittää, ota mä mulle. Toi joku LAPD, joku Otaks me Kusenbergi? Emme ihan Kusenbergikin. Ei, siinä on ihan paskarange. Oliko se poliiseja? Eli MC. Ei, kun tää on joku semmonen, mikä ei oo oikee tukikohta, vaan GTA-tukikohta. Ne on voinut Tää ei oo oikee tukikohta. Tää on GTA-tukikohta. Koko tän paskan karttaa se on. Ei, kun se on se kripsi. Sininen nopea, semmonen flanellitakki, ruututakki. Juoksi sinne taakse. Sitä saa ampua, Takas se taakse, sitä saa ampua, se on luotivapaa. Sit punainen pelikko siinä Hawaii-paita tai semmonen. sinne taakse, mistä me tullaan sisälle, se on sit vasta. Nyt on konaat oikeesti, nyt on konaat. Nyt on kodaa. Mihin vittu on menossa? Siitä mistä se aloitti ampuu. Tuolla Miten se sulla vetää kamikatse? Tuolla luottarilla. Mistä se aloitti ampua. Ne on nyt siinä. Joksetelee ympärä tossa. Selkään niihin täältä mistään kulma. Mennään takas. Tee parkkipaikalla. Ei oo NPC. Täällä mihin mä ajan? Toi on NPC. Jollain läheltä. Joo, se on ne makaa. Noit rippaa. Kattokaa ID-checki. Olikin kuollut. Missä ne on? Ei tiiä. Me mennään sinne vittu aseet paukkuu oikeesti. Pitäisikö mennä? Kun täältä portin vastapäättä ajan takana ei mitään täällä. Täällä vuori. Jokin täällä. Jotakaa se puhelinnumero joku. Katsokaa tää klippi. Paskahan tästä. Veeti. 602709. Mä en pysty jakkaa sijaintia jonkun takia. Ne on täällä siksi, koska sä ammut ilman silua, eikö? Varmaan. Ei tuu, ei. Mä ahti vittu se äsken. Joo. Ei ne oo nää äijätkään täällä missään. Niin, päästä pois sieltä. Mä otan poliisit. Älä näytä, että sä oot siinä. Klippiä. Hei, jos nappaa kiinni sut, niin sano jotain radioa ennen sitä. Mä vedän kuulon päähän. Me ollaan tässä alhaalla kaikki, mutta sut tässä saamaan pois sieltä. Mulla on kyllä tyhjää Ei kyydissä. kellään sattu sulle korjaussarjaa mukana. Ei oo. Missä se paikka on? Osaatteko te niinku sanoa, että kun me ollaan tässä motorilla nyt tässä kasinon kohdilla, että kuinka pitkää suoraa vaikka? Lähetään honeen, sammutaan. Alusta loppuun. Kasinon kohdalta on ihan väärä motori. Tiputat Mennään siihen tonne 7 ihan alkuun. Ammutaan ne sinne. Ei vittu, tossa noin. Jäi! Kuka ampuu? Kuka ampuu? En mä se piti sanoa jotain yksellä. Ei, mennään. No, Ei vittu! Jäi! sanois jotain. Tossa on se poliisi. Ai vittu Ota naps! se luoli saman tien. Eikä me tää vaan chillisti täällä vittu Mennään nyt koneella. selkään. Kuka on tapettu? Kuka on tapettu? Niko on tapettu tohon maahan. Niko tapettiin. Tossa niitä on! Sanoa. Joo, poliisin perään. Tossa niitä on saatana! Ei oo mitään oikein. Tossa on ihan vitusti noin! Oot sä se?
Ai siis kuoliks ne? 1, 2, 3. Turha luoti. Tossa oli ainakin 3. No siinä ihan just. Nyt kun menette siitä, niin ne on siinä. Missä tässä? Siitä niin eteenpäin. Eteenpäin. No niinku eessä päin siinä. Tos. Näette? Ajat tähän vittu johonkin sivuun. Viidet niin näkyy tossa. Hyvä. Siinä ne on. On tullut tykittää. Hyvä tykittää. Ei vittu, lähetään, mä tiputin yhden. No ampuu vittu, mitä äly. Se on nyt pukattiäijät just. Menette appuun vittu. Yksi jäi. Jäi. No luurin koko. Yksi on tuolla sivulla, varo. Tulee sivulta. Mä jäin. Joo. Mä tiputin yhden. Pukattiäijät just. Jäi. Tolppa takana oikealla päin enemmän. Tien oikea reuna. Tuossa on tommonen iso tolppa, mikä puuto jo. Sieltä takaa tulee koko ajan osuma. Liikkaa koko ajan siitä. Nyt ottaa leveäksi. Sitä osuu. Jäi! Vitun nais. Ei vittu. Näkin hengis. Joo. Juu siellä ylhäällä ja siinä. Krugeri tuli tähän kyselemään, mä selitin vittu, että mitä tässä tapahtunut. Mä ahistan se toinen tuolla. Riittääkö se ihan range? Riittää sulle vissiin. Juu riittää. Mä ahistan se Mä tiputin toinen. yhden. Ai vittu joo, mä tiesin, että se tulee tuolta sivulta. Antee vittu. Tää oli ihan Jotta vittu vittu hyvä. tällä.